Nyt olisi hommat taas edennyt hieman. Eli se putsarihan oli tuossa ennen, niin nyt se menee tuonne etupuskurin taakse tuonne. Tuonne, en mä tiedä. Eipä sitä täältä näy, mutta se on niinku täällä nyt. Sinne nyt veetty. Se oli ennen tuolla vähän turhan lämpöisessä paikassa, niin ja meni muutenkin huosit tosta päältä. Sitten mä samalla vedin uusiksi tämän. Sehän meni tosta vähän turhan läheltä pakoasarjaa, niin mä vein sen tosiaan nyt tuolta noin. Niin. Nyt se on noin kaukana. Eipä tässä oikein sitä muuta ihmeempää. Tosiaan uuden dumpin mä tänne tilasin. Kun tää oli 29 millin, niin tilasin 50 millin dumpi. Ja saa sitten vähän paremmin toimimaan vielä niin. Nyt tää ei enää tästä on enää irronnut, kun mä vedin paremmin tuon kiinni ja totta kai ammattimaisesti nippusiteillä laitoin ton kiinni. Ja nyt se pysyy tuossa paremmin ja ei irtoa enää niin pahasti paineesta. Ja tosiaan ne suuttimethan tänne vaihtu. Tuonne noin, ne nyt ei sitä näy tietenkään mitenkään, mutta siellä tosiaan uudet suuttimet. Eikä näy mitenkään. Tosiaan tuonne tuli ne suuttimet tuonne. Tuonne tosiaan uudet. Ne tuli Ford Ka Turbosta. Ja ne oli justiin oikeet tota. Oikeet tähän näin. Noin semmoset lyhkäset pikot. Eipä tässä nyt sen enempää ole tapahtunut. Tosiaan se isompi dumppi tähän seuraavaksi tämän tilalle ja ihan tämän samalla siihen uuteen. Vähän paremmin, parempaan malliin. Ja sitten pitäisi miettiä tuota bensapuolta. Pitäisi saada säädettävä bensapainetta jotenkin tähän toteutettua. En tiedä sitä, miten sen tee. Tee joku säädettävä bensapaineen säädin siihen pitäisi toteuttaa. Toteuttaa sitten. Jossain vaiheessa. Tästähän puuttuu se paluliine vaan kokonaan, että en tiedä sitä, miten helppo se on toteuttaa. Paluulinjattomaan. Mutta pitäisi tehdä varmaan uusi paluulinja. Täällähän menee tää. Täällä on bensalinja, tämä mikä täällä näkyy. On tuo. Sitten mä en tiedä oikein, että mikä tämä sitten on. Että mitä varten tuo se on tämä toinen täällä sitten. Tästä mulla ei oikeastaan mitään tietoa. Että mikä se on. Mä tosiaan tuolta sen pitäisi vetää. Tuonne noin ja läpi ja taakse. Pitää sitten vetää se paluulinja tankille. Se nyt ei ole tämän päivän homma, kun tuolla on noin hifit vielä kyvissä. Niin ei saa tehtyä edes mitään sinne bensapumpulle. Niin ei pääse tankkiin käsiksi. No juu, mutta eipä tähän nyt sen enempää. Tällä kertaa. Taas tullut hieman edistystä. Elikkä siis tännehän tuli tuota
taas on tullut jotain tehtyä. Eli mä pistin tämmösen bensanpainemittarin kiinni tuonne suutinkiskon siihen paineenpoistoventtiiliin. En mä tein sitä varmaan näy tuolla ollenkaan, mutta tuo näkyy tuon mun kiristin kumminkin. Mä nyppäin sieltä tämmösen venttiilin pois. Tämä normiventtiili. Tämmösen kunnon työkalulla lähti helposti. Hommasin sinne adapterin, mihinkä sai tän bensaletkun kiinni sitten. Sitä ei kyllä tuolla näynyt yhtään, mutta se nyt siellä kumminkin on. Niin pääsen tosiaan testaamaan näitä bensan paineita. Tässä on semmoinen ongelma, että tää on tosiaan tuo Piltema Halpis. Ja täällä on mitta-asteikkona PSI. Eikä ei ole baaria ollenkaan, niin mä tein tonne tommosia merkintöjä, niin mä ite tiiä, että millaista lukemaa se lähtee sitten. Ja tämähän on tosiaan 10 PSI asti vaan, niin piti tehdä tänne jatkoa vielä tänne ylemmäs. Tuolla olikohan mua tuolla 3 baaria ja sun muuta, niin piti ite tehdä mitta-asteikkoa tosiaan sinne. Katsotaan nyt miltä se näyttää, kun hyvä virra päälle, että millaista lukemaa se näyttää. Mä en tiedä toimiiko tuo Piltemän mittari ees, että mut ei oo siitäkään vielä tietoa. Tai että näyttääkö tuo ylipäätään oikein. Mä oon mittari vähän tommoseen parempaan, tai ainakin pitäisi olla parempi, mutta ainakin se näyttää nyt 10 baariin asti, ainakin riittää, kun tämä näytti vaan 2. Kokeillaan sitä nyt seuraavaksi. Siellähän pitäisi olla semmonen muistaakseni 3,5 tai jotain sitä luokkaa niinku. Ottaa vaan virra päälle. Kyllä yli 3 se nyt näyttää. Tarkentaa niin huonosti, että kentähän on näkyy. Jopea laskee nyt, niin kuin kyllä pitääkin. Joo. Kokeillaan lyö tätä käyntiin. Vaikuttaako se sitten mitään noihin paineisiin? Laskee tuolla. Tänne seuraavaksi testaa ajossa.
niin mä kävin tuossa testiajoilla ja tämän mittarin mukaan mulla oli, oho, tää tarkennus se ei oikein pelitä, niin oli tosiaan normipaine oli 5,2 baaria, mikä on niinku liian korkea, en tiedä mistä sitten johtuu. Mä näyttää jotain mittari vaan väärin. Ja se putosi 4,5 baaria. Baariin putosi, eli siinä oli 0,7 baaria pudotusta ahdoilla. Näinkin just sen verran oikeastaan, mitä mä olisin oottaakin. Ehkä mun pitää säädin vaihtaa sinne. Tässä olisi yksi vaihtoehto, minkä sinne voisi laittaa, mutta mä pistän sinne vähän erilaisen kumminkin. Semmoista. Mitäs mun tällä pitäisi vielä soittaa? Mä tän tästä joudun purkamaan tuota sitten ennen kuin mä saan tai pääsen bensapumppuun käsiksi, niin tai mä muutenkin näiltä purkasin pois kaikki joka tapauksessa ennen talveen. Ja mitäs mun pitäisi soittaa? Mitä biisejä tällä vielä? Mä voin tehdä vaikka omaa videoista kokonaan. Miten mä tällä soittelen viimeiset soittelut. Mutta joo, pistäkää vaikka kommenttia, että mitä te haluatte kuulla, niin mä kyllä soittelen. Varmaan tässä kuussa voi lähteä purkuun tämä jo, katsotaan. Pistäkää kommenttia videoon. Minä voin soittaa kappaleita sitten kaiken näköistä.